joukkueena. Lähinnä meitsun laatikoita ja niin, mutta ei ymmärrä kartan, että tosta niille tapia. Ei, siis ihan oikeesti. Sillä me emme oikein, että ei joku koulu. Kato, kun mitsussa ja näissä niin ei ole ongelma vaihdellaan. Tässä tulee nyt sen verran taukoa ja saadaan öljyä pois ja muuta tuota viltuun auton alkaa, että...